Puhutaan tästä lisää, eli nimenomaan ilmastonmuutoksen poliittisuudesta tai siitä, että, niin, siitä, että ilmastonmuutos on samaan aikaan luonnontieteellinen ilmiö ja samaan aikaan niin kuin perinjuurin meidän yhteiskunnan perusteisiin menevä asia, joka ei ole niin kuin akateemisesti eikä meillä mediassa tai kenelläkään ihmisellä varmaan hirveän helppo käsitellä niin kuin tätä asiaa. Mä olin viime viikon perjantaina puhumassa tutkivan journalismin konferenssissa Hanna Nikkasen kanssa ilmastojournalismista. Ja me siellä, Hanna Nikkanen tosiaan, hän teki viime vuonna Tampereen yliopistossa opiskelijoiden kanssa Hyvän sään aikana kirjan, jossa he niin kuin journalismin keinoin käsitteli, että miten ilmasto muuttaa Suomea, ilmastonmuutos muuttaa Suomea, miten Suomessa eri aloilla reagoidaan siihen. Hän sanoi, että toi, häntä kehuttiin rohkeaksi, koska hän uskalsi tarttua tällaiseen aiheeseen, joka on vähän riski, koska se on poliittinen aihe. Ja sitten toiseksi, niin tämä vanha journalismin totuushan on se, että ilmastonmuutos ei kiinnosta ketään, mutta se on onneksi alkanut viime vuosina muuttua kyllä paljon parempaan suuntaan. Ehkä just tähän, mitä Maija sanoi tuossa ja tähän, mitä Hanna sanoi siellä. Kuinka moni yleisöstä on joskus tuntenut, että sen julkisesti sanominen, että on huolissaan ilmastonmuutoksesta tai jostain muusta ympäristöongelmista, tai että joku teko, kuten kasvissyönti tai lentämättömyys tai ihan mikä vaan, niin että se olisi jotenkin epäilyttävää tai poliittista tai puolten valitsemista tai sitä pitäisi selitellä. Niin onko kuinka monella sellaisia kokemuksia? Haluaisiko joku kertoa kokemuksensa, jos on joku semmoinen? Ei tarvi, voimme jatkaa tästäkin. Puhutaan myöhemmin. Niin. No, joka tapauksessa tämä niin kuin, nolostelu, niin mä ehkä haluaisin justiinsa tähän mennä niin kuin erityisesti teidän kanssa. Missä te näette, että, tai niin kuin aloitetaan teidän kanssa. Tästä puhuttiin jo. Sä oot ollut IPCC-kirjoittajana mukana, Timo, ja oot Suomen ilmastopaneelissa. Ja ollut. Joo. Ja siellä niin kuin oot ollut niin kuin hyvinkin näissä rintamissa, missä niin kuin keskustellaan niin kuin yhteiskunnan ja ilmastotieteen rajapinnassa, niin se ajatus siitä, että ilmastonmuutos on mielipideasia, niin se ahdisti meidän ennakkovastauksissa hyvin suurta osaa. Niin mä esitän tämän samaan aikaan teille kummallekin luonnontieteilijöille nyt, että siis minkälaisia ratkaisuja, mitä pitäisi ajatella siitä, mitä niin kuin tämän asian eteen voisi tehdä, jos me lähdetään niin kuin miettimään tästä, että onko teillä jotain niin kuin mielessä esimerkiksi jotain sellaisia keinoja, miten tässä asiassa voitaisiin mennä parempaan suuntaan. Miten me erotetaan mielipiteet ja luonnontiede? Koska se ahdistaa. No, hyvin selväkielistä ja suomenkielistä tai ruotsinkielistä, niin tekstiä löytyy kuitenkin hyvin paljon, kirjoja ja erilaisia raportteja ja muuta, jotka on luotettavia. Ja nyt kun sä mainitsit esimerkiksi Suomen ilmastopaneelin, niin ilmastopaneelihan julkaisee säännöllisesti erilaisia raportteja, jotka ei ole pelkästään, no, ilmastonäkökulma siellä aina on, mutta se on hyvin laaja se kirjo, miten sitä asiaa lähestytään ja mihin keskitytään, ja se ei ole mitenkään pelkästään esimerkiksi luonnontiede perusteista. Ja esimerkiksi ne raportit, niin niillä on hyvin selkeä tieteellinen perusta. Yhtenä esimerkkinä vaan, että
mä sanoisin näin, että kun nykyaikana on niin, joka puolelta tulee tuutin täydeltä sitä informaatiota sosiaalisessa mediassa, muussakin mediassa, niin jokaisen pitäisi olla mahdollisimman lähdekriittinen ja niin kuin, no, kuinka sen sitten tekee. Se, mulle se on ehkä helppo, kun mä oon itse tutkija, niin mä ainakin itse ajattelen, että mä pystyn aika helposti erottamaan, mikä on niin kuin luotettavaa tietoa ja mikä ei ole. Tämä ei ole ehkä sitten niin helppoa kelle tahansa, mutta mä luulen, että pienellä vaivannäöllä kuitenkin ja katsoen, niin kuin mikä se tausta on, mistä se tulee, keneltä se tulee, niin sä pystyt löytämään sieltä ne faktat ja erottamaan sitten ne mielipiteet siitä pois, että olkaa lähdekriittisiä. Ja sitten tiedätte faktat ja faktojen tietäminen joko ahdistaa lisää tai sitten voi olla semmoinen vapahduttavakin kokemus. Mutta se on kaiken lähtökohta. Joo. Tämä on ennakkovastauksissa tietoisuuden sanottiin helpottavan tai sitten ahdistavan lisää, että tähän ei varmaan ole se, että tietää enemmän esimerkiksi ilmastonmuutoksesta, niin saattaa toisia tosiaan ahdistaa enemmän ja toisia vapahduttaa. Onko sulla tähän nyt lisättävää? Mä sanoisin, että itsestä musta tuntuu, että yhä enemmän kuin jos multa kysytään jotain, niin musta alkaa tuntua, että sen sijaan, että mä kerron niin kuin niitä faktoja, niin mun pitäisi kertoa, että miten tiede toimii. Että ehkä Essillä on tähän jotain sanottavaa. Tämä on niin kuin jotenkin se, mitä musta tuntuu, että meidän pitäisi tuoda sinne kasvatukseen sekä aikuisille että lapsille, että vaikka sinne päiväkotiin ja niille päiväkodin tädeille, niin kuin, että mikä on niin kuin fakta, mistä se syntyy. Ja kun tieteentekijää haastatellaan, niin se usein kuulostaa epävarmalta, koska tiede mittaa myös epävarmuuksia. Tavallaan jos meillä on joku yksi tutkimus yhdestä paikasta, niin se ei ole yhtä luotettavaa, vaikka se riippuu tietenkin menetelmistä. Mutta sitten kun meillä on joku IPCC-raportti, joka kokoo yhteensä niin kuin kaiken tehdyn tiedon, niin semmoinen on sitten vähän niin kuin eri kategoriassa. Että jotenkin tämmöistä. Et jos mä sanoin, että mansikka maistuu hyvältä, niin vaikka mä olen niin kuinka tieteilijä, niin vaikka mä olisin ravitsemustieteilijä, niin se nyt on vaan mun mielipide. Mutta sitten jos mä tutkin mansikan makuaineet, niin tavallaan jotenkin se tämmöinen, niin. Myös se, että kun multa kysytään jotain, että voisitko sä nyt nopeasti kommentoida jotain, että minkälainen maaperä on tuo Siperia jossain. Tavallaan jos mä en ole itse ollut siellä tutkimassa jotain, niin en voi. Mä kyllä tieteentekijänä voin selvittää sen asian jo niin kuin ajan kanssa ja näin, mutta että sekin, että musta tuntuu, että tiedeihmistenkin pitää osata, tai ehkä ne osaakin, ehkä liikaakin me osataan sanoa, että ei me voida tähän vastata, ja sitten sinne tulee joku semmoinen ihminen vastaamaan, jolla ei ehkä ole minkäänlaista taustaa, että tavallaan niin kuin se taas se niin kuin faktan ja semmoisen niin kuin latautuneen mielipiteen tai jostain heitetyn ajatuksen niin ero on varmaan ehkä sit yleisesti ihmisille vaikea hahmottaa. Et mä en, niin kuin Timo sanoi, niin en mä itse koe sitä, kun tuolta googlaa, niin sieltä löytyy paljon tosi hyvää tietoa, mutta se on ehkä se, itse osaa sitten ehkä eri lailla niin kuin, sieltä verkosta poimia ne oikeat asiat. Et. Semmoista varmaan niin kuin tieteen toimintaa ja tutkimuksen toimintaa pitäisi opettaa. Niin tiedehän ei ole niin kuin faktakokoelma toisten joukossa, vaan siitä tekee erityisesti just se, että millä tavoin se tieto on tuotettu. Kyllä. Tämä on varmasti sellainen asia, mikä niin kuin, jos nyt tässä edustan koko mediaa tässä porukassa, niin meillä lehdistössä saattaa olla just semmoinen myös tosi tärkeä aihe niin kuin miettiä ehkä enemmän sitä, että miten tiede tietää jotakin asioita, kuin että mitä se tietää. Sun väitöskirjasta, josta olet varmaan kyllästynyt puhumaan, mutta koska hyvä näin, koska puhutaan siitä. Sä tosiaan kävit siinä läpi suomalaisia oppikirjoja nimenomaan ympäristökasvatuksen näkökulmasta ja siitä, että minkälaista ympäristötietoa siellä on, ja se oli osin virheellistä ja aika ohutta, on niin kuin näin lyhyesti sanottuna. Sä siellä sanoit myös, että niin kuin, monet meidän mainioista opettajistamme
tuntee, että on hiukan hankalaa ottaa kantaa ilmastonmuutokseen. Että se koetaan, niin kuin, on vaikea sanoa, että ilmastonmuutos on totta luokkahuoneessa, koska se koetaan jotenkin poliittiseksi asiaksi. Niin mistä tässä on kyse? Tässä on kysymys just siitä, mistä Maija jo aloitti. Eli mä täsmennän nyt vielä sen verran, että mä tutkin nimenomaan näitä niin kuin yhteiskunnallisia humanistisia oppiaineita. Eli mulla oli historia, yhteiskuntaoppi, uskonto ja elämänkatsomustieto tällaisina niin kuin rajauksena. Ja sitten vähän maantietoa niihin peilasin, jolla on tämmöinen yhteiskuntatieteiden ja luonnontieteiden rajat ylittävä luonne oppiaineena. Ja selkeästi siinä oli ensinnäkin oppikirjojen puolelta, niin varmastikin kysymys oli ihan siitä, että oppikirjan tekijät on itse niitä yhteiskuntatieteilijöitä, heillä ei ole sitä luonnontieteiden osaamista, ja sitten kun he pyrkivät käsittelemään ympäristöaihetta tieteiden välisesti, niin sitten sinne helposti tulee virheitä. Mutta opettajien kohdalla nimenomaan tämä poliittisuuden kokemus, niin se mun nähdäkseni se liittyy, koska ne, jotka... Siellä oli siis ihan tällaista, että opettajat sanoi ihan suoraan, että heidän mielestään on niin kuin parempi tuoda esille, että toisaalta on tutkijoita, jotka sanovat, että ilmastonmuutos on, ja sitten on tutkijoita, jotka sanovat, että ei ole ilmastonmuutosta. Ja tämähän on siis ihan niin kuin siis virhe. Sehän eihän ole sellaista suurta joukkoa tutkijoita, jotka sanoisi, että ilmastonmuutos ei ole ihmisen aiheuttamaa. Se on ihan niin kuin bullshittia. Sen on voinut mediasta kyllä poimia, se on täysin mahdollista, että semmoisen vaikutelman saa. Luulen, että se liittyy osittain sitten myös siihen, että siinä menee sekaisin ilmastotiede ja ilmastopolitiikka. Ja sitten yhteiskuntaopin opettajalla perinteisesti, ei välttämättä, mutta perinteisesti on ollut hyvin tällainen neutraali suhtautuminen politiikkaan. Koska hänen tehtävänsä on opettaa tasaisesti, tasa-arvoisesti kaikkien puolueiden hyvät ja huonot puolet. Vähän silleen, että tässä on kokoomus, siinä on tällaisia puolia ja tällaisia puolia. Täällä on sosiaalidemokraatit, siinä on tällaisia puolia ja tällaisia puolia. Niin se sama tavallaan ui sitten siihen ilmastonmuutoskysymykseen, jolloin sitten opettaja ei uskallakaan tavallaan asettaa sitä ilmastonmuutos on totta niin kuin vahvemmalle tai korkeammalle niin kuin jalustalle kuin sitten niitä mahdollisesti oppilaalta tulevia väitteitä, että ihmisen aiheuttamaa ilmastonmuutosta ei olisi olemassa. Kysyykö jotain muutakin? Ei, tämä oli just se, mitä mä kysyin. Onko siinä luonnontieteessä jotain erityisen pelottavaa? Se on niin kuin mikä mietityttää, että kun itse on humanisti, niin ja näistä asioista kiinnostunut, niin on joutunut voittamaan pelkoni moneen kertaan. Ja sen jälkeen ehkä vielä niin kuin uudestaan voittaa pelkoni siinä, että ajatellaan, että ei niin kuin nämä meidän lukijatkaan niin kuin varmaan pelkää niitä. Että kyllä niin kuin näihin asioihin pitää tarttua. Onko se opettajilla myös? Mä epäilen, että näin olisi. Toi oli sellainen tavallaan niin kuin asia, johon mä havahduin vasta sen jälkeen, kun mä olin ne haastattelut jo tehnyt. Enkä sitten lähtenyt kysymään heiltä uudestaan, mutta mulle tuli vähän sellainen olo, että ne oli, oli juuri niitä henkilöitä, jotka on jättäneet sen laajan matematiikan ja laajan fysiikan lukematta lukiossa ja pyrkineet niin kuin välttelemään luonnontieteitä. Ja sitten he tavallaan siellä luokkahuoneessa, heillä on se maisterin koulutus ja osaaminen tietyltä alalta ihan niin kuin vankkaa. Mutta sitten siellä luokkahuoneessa tuleekin näitä tieteiden väliset rajat ylittäviä aiheita, ja sitten he kokee tavallaan jonkun semmoisen huonommuuden, joka heillä on ehkä aika kaukaakin menneisyydestä, että mä en osaa tätä, mä en hallitse tätä aluetta, tämä liittyy fysiikkaan, niin se tulee siellä sitten jotenkin vastaan. Et sillä tavalla semmoisena ratkaisuna, niin mä en oikein näe mitään muuta kuin, että mun mielestä opettajia pitäisi kouluttaa, ja pitäisi kouluttaa nimenomaan niin kuin ristiin, niistä aiheista, jotka eivät ole heidän opetettaviaan aiheita, mutta jotka voi tulla siellä koulussa kuitenkin vastaan. Et poikkitieteelliset aiheet, niin ne vaatii kyllä poikkitieteellistä koulutusta myös. Sä oot, Tero, poikkitieteellisyyden kanssa ollut tekemisissä teidän biostutkimusyksikössä nyt varmasti, kun käsittelette kestävyyskysymyksiä siellä, ja teillä on monen tieteenalan tutkijoita samassa porukassa, ja kun koetatte julkista keskustelua käydä, niin tämä
tiedon, tutkimustiedon, luotettavasti tuotetun tiedon ja sitten niin kuin tämmöisen poliittisten intressien ja mielipideiden ja poliittisten tavoitteiden, niin näiden niin kuin ristiveto on varmaan siinä niin kuin aika paljon läsnä siinä, mitä te teette, niin miten niin kuin tämän asian kanssa sä ajattelet, että voidaan paremmin luovia näinä päivinä? No, tietenkin ehkä yhteiskuntatieteilijänä ajattelee tietenkin ehkä jo lähtökohtaisesti sitä asiaa silleen, että sehän tieteen tekeminen tunkeutuu jotenkin jo lähtökohtaisesti poliittiseen sfääriin, joka on hyvin konfliktialtis ja ristiriitainen, jotenka tavallaan se on niin kuin siellä tutkimuksen lähtökohdissa. Ja siinä mielessä tavallaan niin kuin, ei ehkä ole sellaista olettamusta, että kun me nyt kerätään kaikki mahdollinen maailman paras ja viimeisin tieto ilmastonmuutoksesta ja läväytetään se niin kuin ihmisten silmille, niin kyllä homma muuttuu. Että näinhän ei niin kuin asiat mene, vaan se menee semmoiseen kenttään, joka on hyvin ristiriitainen. Siellä on vahvoja intressejä, valtakamppailuja ja muita. Ja tavallaan tähän nyt sitten tietenkin tarvitaan, just, paitsi tietenkin sitä monitieteisyyttä, niin myös tämmöistä yhteiskuntatieteellistä osaamista. Ja jos me ajatellaan nyt vaikka sitten sitä hommaa sillä tavalla, että kun täytyy tehdä päästövähennyksiä, niin yhteiskunnan eri osa-alueilla, esimerkiksi asumisessa, liikkumisessa, energiatuotannossa, ruoantuotannossa, tarvii tapahtua valtavia muutoksia hyvin lyhyellä aikataululla. Jokaisessa näissä tavallaan sfäärissä tai alueessa tai ulottuvuudessa on meillä historiallisesti rakentuneet niin kuin valta-asetelmat. Ja se, kun tämä tieto tavallaan menee tänne tiettyyn ulottuvuuteen, vaikkapa nyt asumiseen tai liikenteeseen tai ruoantuotantoon, saatika energiajärjestelmään, siitähän me nyt Suomessa ollaan paljon puhuttu metsien osalta esimerkiksi, niin siellä on nämä valta-asetelmat ja kyllä niin kuin tutkijan tai yhteiskuntatieteilijän tai ehkä siihen monitieteiseen asetelmaan, niin voi se kuulus kuulua tavallaan ymmärrys tästä, että kun se menee tuonne, niin sieltä tulee välttämättä vasta reaktio tai siellä tulee tapahtumaan tällä tavalla. Ja ehkä sinne tieteellisessä viestinnässä sit pystyttäisiin ottamaan, ja näin pystytäänkin, nykyisin en mä sitä sano, ottamaan huomioon se, että se viesti voisi mennä sitten paremmin perille. Niin, nämä valta-asemat, nämä pitkät juuret ja lonkerot, jotka sinne yhteiskunnan perusteisiin ulottuu, niin sä taisit sanoa just sen syyn, että mikä niin kuin siinä ilmastonmuutoksen niin kuin luonnontieteen poliittisuudessa tai mielipideiden ja tutkimuksen sekoittamisessa, sehän se syy on varmaan, että minkä takia se on niin hankala ja minkä takia se ihmisiä, kyselyyn vastanneita ja teitä kaikkia, niin ahdistaa ja kiukuttaa, koska sieltä varmaan se hankaluus tulee. Niin, kyllä mä uskoisin. Yksinkertaistan ehkä taas vähän. En mä ihan varma, miten sä nyt yksinkertaistat, niin. Mutta tietenkin ehkä semmoinen perusajatus tuossa on, että kirjallisuudessa, mitä mä luen, niin puhutaan just siitä esimerkiksi, että ei ole niinkään kysymys ilmastonmuutoksesta, vaan kysymys niin kuin politiikan muutoksesta ja tavallaan perustavasti ajattelun muutoksesta. Että me ollaan, niin kuin, no jos nyt mä haluan yksinkertaistaa, niin meidän niin kuin modernissa ajattelussa totuttu esimerkiksi siihen, että tietty materiaalinen perusta toimii tietyllä tavalla. Eli me voidaan niin kuin kasvattaa meidän taloutta, me voidaan ottaa enemmän resursseja käyttöön, polttaa fossiilisia polttoaineita. Ja oikeastaan tämän tavallaan lineaarisen talouskehityksen varaan on rakentunut meidän lineaarinen poliittinen ajattelu, jonka varassa me ennakoidaan tulevaisuutta. Ja jos ilmastonmuutoksesta nyt jotain niin kuin politiikan osalta, jos siinä jostain on kysymys, niin on tämmöistä epäjatkuvuuskohdasta, jonka jälkeen ei voi enää tulevaisuutta ennakoida samalla tavalla kuin ehkä aikaisemmin. Se ei vaan yksinkertaisesti toimi sillä tavalla. Että jos me ajatellaan vaikka, mitä mä itse viimeisimpänä olen tutkinut, on työllisyyden tulevaisuus, niin meillä puhutaan paljon robotisaatiosta ja ennakoidaan tulevaisuusskenaarioita työllisyyden osalta sen varaan, mutta Suomessa ei käytännössä vielä toistaiseksi tehdä ennakointia siitä, että miten ilmastonmuutos vaikuttaa meidän toimialoihin ja työllisyyteen. Se tulee vaikuttaa hyvin radikaalisti. Päinvastoin meillä on hyvin lineaarinen tapa ajatella, että esimerkiksi talouskasvu tai talouskehitys tulee jatkumaan samalla tavalla ja käytännössä työllisyydessä ei tule hirvittävästi tapahtuu muutoksia. Paitsi robotisaatiokeskustelu on tietenkin aika mainstreamia tänään. Mutta ilmastonmuutos, sen vaikutukset on, voisi polemista sanoa, että samanlaisia, yhtä rajuja. Voisi ajatella myös näin.